No on se varmaan, koska ei toi näytä sitä. Ei, juoksee. No ei oikeesti. Ei tee! Tää on meidän Jukon mestari. Oli kyllä tarkka viimeistely. Luulin, että puhuu ja Jukon maali, että tää on jutulossa hyvää. Ettei ehkä muuten, mutta ei tätä hyvää pes loppu sillä on. Ja se nyt tekee aika hyvin kyllä. Punainen vähän puhetta! Se on 2000 vuonna syntynyt. Mikä? Se on 2000 vuonna syntynyt. Että vielä on ollut B-nuori. Viisi. Joo. Eli pitää pelaa tuosta tasalta. Niin. Mä en tiedä, saattaa mennä vähän yli, ehkä jotenkin tuntuu, että viimeistä. Mutta oli se... Vähän pelitapahtumia näihin epäoikeudenmukainen tai yksistä. Eikä toivoa, että se yksi oli johtanut. Se on semmoista, että Jarmo toivoo. Kyllä. Hyviä se tuli eteen, että rapiivaa. Oli aika lunta. Niin, oli ehkä muutenkin vähän turha hätäiläksi. Olikään siinä pelaajassa. Vähän niinku niin sanottu dimipotku. Korkealle lentää, mutta ei niinku ole voimaa. Eikä saa sitten mykkipäälle. Mut hyvä yritys se on. Oli. Ei se aina asu kohdalla. Ei se ei. Mene! Hei, No, selässä! no, jos tuo ei ollut heittää, ei mikään. Oli kontakti, mutta oli kyllä pelle. Voi ei katso uusintana. Oli molempia. Ja se jos tuolla tavalla heittäytynyt, niin siitä taas No niin, ja se on vähän horista. Ensimmäinen! Poik!
Musta tuntuu paras aikaa. 15 Silminen. Muutama sieltä. Hyvä Mervan! Niin siltä sieltä. Meillä ei muuten silloin siinä harjoituspelissä, meillä oli koko ajan ekaista kehitykkiä vasta, niin se meidän joukko ensimmäisen muualla. Mutta siitä meni jotain miestä historiaa kaudella. Hyvä nousumero! Siitä oli vielä sotoluunta, oli kauhean laskeli tää kenttä sitä, että se pallo vähän miten sattuu pomppia koko ajan suuntaan siihen mukaan. Meilläkin siinä puulaakissa oli helvetin iso lätäkkö siinä. Sieltä tuli maalille keskitys, niin miesit vähän sitä lätäkköä väistiin. Sitten se lopulta kimpas vastustajasta omalla. Tapsa hoitaa! Levitä! Tulee! Maru, rauha! Rauha! Hyvä Panu! Nyt olisi paikkaa mennä. Jai. Mero takaisin! Hyvä Kari! Mene! Emme pelaa, niin enkä me pelaa. Riikka, levitä liian vasempaan! Hyvä Moke! On me käynyt harvoin. Jussi vetopaikoille. Tämä hämmää, kun itsellä on niin paljon isoja. Vedä! Hyvä veto! Te olisin tehnyt. Musta tuntuu, että ei kyllä laittaa. On nyt tätä kamerata kohtaa loppua. Oota hetki. Pystykö? Ihan sai silloin kerran. Vaikka normaalisti koskella, kun ja aika paljon yllättäen paljon koskee. Hyvä Mikko! Ainakin nämä, mitkä vähän muualta tullut, niin nämä oskelivat. Ei tosiaan niin kauhean suomalaista ole silleen näissä peleissä. Mä katun huutaminen ja eteenhän pyörä. Vedä vaan! Hyvä! Jos tää vaikka päättyisi tasapeli, niin olisi kyllä voitto. No ainakin tää ekan puolikkaan perusteella. Onhan noilla ollut paikkoja. Joo. Oho, kamera oli vähän Taas piti tulla oikeassa ajassa. No pitäis aika pikkuhiljaa loppuun. Niin sun omaa paikkaa! Se on tulla oikeassa ajassa. Missä on se mikä on tässä, mitä tässä vasen laita?
Ja erikoistilanteet on kyllä meidän joukkueen surma ollut aina. Tietysti aina jos tulee meille maali, niin se tulee tämmöistä tilanteesta. Kyllä Veikkaus menee suoraan, kun maalivahti ottaa puussa. On hyvä! Isommassa niin 4 ja silleen se, että miten kaukaa ottaa ja miten ne välistä. Siinä aina niin.